Morjens. Kevättä pukkaa ja kausi on kohta Suomessakin alueella. Mä itse ehdin jo kisata vähän sen tuolla Danish Springissä Tanskan puolella muutama viikko sitten, mutta Suomen suunnistuskausi alkaa mun osalta nyt viikonloppuna. Perjantaina on kevätyön viesti ja sunnuntaina mä juoksen ankkurirastit. Molemmat noista kisoista on näyttöjä tuohon Pyrinnön tiiumilla joukkueeseen. Tiiumilla juostaa sitten vähän myöhemmin keväällä, mutta nyt annetaan näytöt. Ehkä enemmän fokusta ja valmistautumista multa vaatii toi kevätyön viesti, koska pitkästä aikaa pääsee taas suunnistaa kisaa Suomessa yösuunnistamaan. Ja totta kai aina pitkästä aikaa kiva juosta viestiä. Nyt on tiistai, kevätyön viesti on perjantaina, eli ehtii vielä hyvin tehdä vähän kovemman reenin tänään. Ja kuten näkyy, sää on mitä mainioin, juuri sopiva mäkivetoihin. Eli aika lähteä kapuamaan tota paloheinän täyttämäkeä. Ei ole ihan kaikki lumet ehtinyt vielä Helsingin metsistä sulaa, mutta eiköhän ne tästä vähän sateen avittamana ala sulamaan. Palkinnoksi sitten saa ihailla maisemia täältä paloheinän huipulta. Ei ihan tästä kamerasta varmaan näe, mutta tuolla siinä tää mun toinen vakiomäki, toi Malmin kartano, missä on kans tosi kiva vetää näitä mäkivetoja. No niin, nyt on mäkivedoista palauteltu ja seuraavaksi olisi vuorossa yösuunnistusta. Mä oon nyt tänne meren rannalle, koska täällä todennäköisimmin ei ole maastossa ollenkaan lunta. Voi olla ehkä ihan pikkasia pieniä pätköjä, mutta pääosin on täysin lumeton metsä. Meillä oli tuossa maaliskuun loppupuolella Tiiumilla leiri, mistä tuli yösuunnistettu ihan hyvin muutaman kerran. Että siinä mielessä ei ihan kuivilta lähetä taas pimeäseen mettään, mutta on ihan hyvä palauttaa taas vähän niitä niin kutsuttuja oikeita toimintamalleja ennen kuin starttaa kisaan. Täällä ei ihan vielä ole tarpeeksi pimeä mulle, että mä venäilen hetken ja suuntaan vasta sitten metsään, mutta tässä on hyvää aikaa pistää vetästä lamppu päähän ja vaihtaa kamat ja keskittyä harjoitukseen, niin eikä se pimeys siinä ehdi tulla. Yhdessä kohdassa löysin lunta sieltä maastosta, että siinä mielessä on kiva, että alkaa metsät olla täysin sulia. Tämä mäkivetoreeni ei ehkä ollut vielä niin valmistava reeni tuohon viikonloppuun, mutta enemmän toi yösuunnistus toimi valmistavana reeninä. Siinä pyrin mahdollisimman hyvin pääsee kiinni siitä oikeasta ajattelutavasta ja siitä suunnistusrytmistä, minkä avulla mä sitten toivottavasti nyt tämän viikon perjantaina onnistun tekemään hyvän suorituksen kevätyöviestissä. Mutta kuten aina, kiitos kun katsoit ja nähdään ensi kerralla. Morjens.